No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden pariin. Niin, 23. päivitetty train, juna. Mikä ihmeen juna? No, juna tullut tähän peliin mukaan. 13.3. on päivitetty uusi, mikä sitä on, versio. 5.2. No jo varmaan toi kaksi viimeistä päivitystä on tullut sen jälkeen, kun mä viimeksi pelasin. No, me aloitetaan tämä mikä tää on, Mysumerkaari nyt alusta sitten tällä kertaa. Ja tää on Mysumerkaar 5. uusi alku ja video numero 992. Pelien videoiden määrässä olen tässä pelivideoiden sarjassa Suomessa tällä hetkellä tehnyt 15 eniten pelivideoit Suomessa. Aika hyvä saavutus. Vaikka en päässytkään V-logit listaan, ei tarvitse toimia koko listaa enää, uusia taidetta ottaa sinne V-logit listaan enää. Kyllä mä lähetin niille sähköpostit ja lähetin niille Facebook-sivutiedon, että voisitte lisätä sinne Massikka 61. Mutta ei sinne mitään uusia pelit listaa, että päinvastoin sieltä on vähennetty, niin ei päässyt sitten sinne, mutta ei se mitään, mä katson kuitenkin, että mä oon 15 siellä tästä näin pelien määrässä Suomessa. Ne mitä siellä listalla on, niin niitä on päivitetty kyllä joka päivä, mutta uusia ei näytetä ottamaan enää, eikä varmaan otetakaan, kun ajatellaan, että Suomessa on varmaan tuhansia videoiden, pelivideoiden tekijöitä kuitenkin, mutta eri asia sitten, kun lähenee 1000, niin onko niitä niin monta? Ilmeisesti ei, mutta ei silti päässyt. Aika vielä on päässyt. Katson kyllä yhdellä siellä V-login sivulla, että siellä olisi 100 000 käsittelemättä, vaan montako siellä oli. Ainakin yli 100 000 niitä käsittelemättömiä. Ei siellä varmaan ihan heti pääse. Jonossa on edellä niin paljon. Mutta me mennään tässä eteenpäin sitten tässä. Ja tänään on tuo varmistunut 17 multiplayerin pelisessio 13 ja 14 tuossa kello 19 alkaa, niin mulla on siihen asti aikaa tehdä näitä omia videoita, mutta niin kuin tässä Mysumerkaarissakin, niin tätä videota laitetaan tää alkuun tää peli. Niin tää ilmestyy vasta sitten, kun olen saanut tuon tämän päivän videot kaikki tehtyä. Mites tää lähtikö tää? Lähteekö tästä? Ai ja se, voi itse tyhmä. Mysumerkaaris lähde, kun ihan mitä painottais pelaa. Minä yritän tässä, mikä se on, kun ei lähde käyntiin. Ei varmaan juu lähde. Piti painottais Mysumerkaaristasi käyntiin. No johan, tämmönen. No, me mennään tällä. Minkä tuo Windows DVD? No ihan sama. Joo. Uusi aloitus tehdään sitten tässä näin. Siellä on Continue, uusi peli. Mikä tää? Se alkoi vilkkuu. Otetaanko me uusi peli, kun se vanha peli meni ihan perseelle. Että aloitetaan uudella pelillä. Saanko tästä väritä nyt sen auton värin ensiksi? Mikäs värin auto me tänään otetaan? Ratsu, mullahan oli tommonen ratsu. Mulla on yhtä ruosteinen tuolla pellon reunassa. Oliko se tämmönen? Keltaisempi. Tämmönen se varmaan on keltaisempi ratsu, mutta jos me otetaan tänään oranssi ratsu. Tää on vähän niinku ruosteisempi näköinen tää oranssi ratsu. Tää olisi aika siistin näköinen. Minkäs värisiä ratsu nyt tässä on? Tumman sininen, keltainen, harmaa, tommonen oranssi, sininen. Mulla olisi koskaan tämmönen vihreä. Ja se on vihreä, valkoinen, punainen, yläs maalis jo valmiiksi. Tuommoinen harmaa ja ruskea, joku suklaan värinen. Me viitti sanoa, minkä muun värinen sanotaan suklaan. Toi oranssi, jos keltaisen otin viimeksi, se on vähän niinku oranssin värinen. Voisi olla sininenkin, olisi aika siistin värinen. Mutta tää oranssi on vähän niinku kullan värinen. Tää on kulta-auto. Otetaan kulta-auto. Mitähän nää? Radio. Ei me radio oteta tänne. Sairaan vielä tekijän syyte. Tähänkö
Tähänkö laitetaan nimi? Massikka 61. Ai, se on etunimi. Ai ja niin, sukunimi on Massikka ja mikähän tähän laitettais? Mikähän tähän laittais? Nassu. Nassu Massikka. Nassu olis aika. Nassu on aika hyvä nimi. Nassu Massikka on nimeltään. Massua viittää laittaa. No, onko vaikka Nassu? Nassu Massikka. Joo, Nassu ei oo kuvaa. Okei, Nassu Massikkaa. Jees. Nassu, mikäs tää on? Tämmöstä annettiin tehdä uusi aloitus. Mikäs tää on? Mikä tää on? Auto menee. Tällaista aloitusta. Taas se menee pieni. Mitä tapahtuu? Mikä? Mä olin silloin 76 Nassu. Mä olin silloin 15-vuotias. Tosi juu, ajelin varmaan silloin autoa maantielle. 15-vuotiaana. Sinä kesänä oli 15-vuotias. Ajatelkaas, nyt te katsojat, jotka olette 15-vuotias, että Nassu Massikka oli silloin 15-vuotias. Mua sanottiin jossain peleissä Nassikaksi, niin laitetaan Nassu tähän nimeksi. Eikö se ole ihan hyvä nimi? Nassu Massikka. Tää on matkalta auto. Tää vaan jatkuu. Tää tuntuu painaa jostain, kun tää tuntuu, että tää jatkuu. Joo, mutta tää aikaa kuvailla. Ei se kuvailla. Tunnin aikaa kuvailla. Joo, mä pelastin nyt näitä videoita tänään tässä ja sitten mä laitan YouTubeen näistä vasta sitten kun Multiflowerit on julkaistu tai on tehnyt ne kaikki videot. Ja mä en tässä jouda YouTubeen laittelemaan näitä videoita ennen kuin mulla on aikaa tässä videoa kaksi tuntia. Kaksi videoa ehdin tekemään, kaikkia videoita en tehnyt tekemään, mulla on tässä neljä videoa ennen Multiflowerita, mutta tässä. Koska tää on perillä. Mitä tässä pitäis tehdä? Pitääkö saaks tässä jo niinku painaa jotain vai? Tästä koko... Tästä ei pitää odottaa niin kauan, en tiedä. Pitäisikö mun painaa jotain vai pitääkö mun odottaa niin kauan kun musiikkikappale on loppu. Mikäs auto menee? Kai joskus perille pääsee Pohjanmaalta, koska tää onko niin lakeet noin pellot. Vai onks tää nää samat pellot? Voidaan. No ehkä tästä painaa hiireen pääsis. Ulkomaalaiset ihmetteet. Suomen Finland 76. Nassu Vasporn. Musiikki jatkuu koko ajan. Mä katsotaan.
Ei pysty. Kiireen painon tästä ei pysty. Ei me. Kaikki pakko odottaa. Ei pysty painamaan, vaikka yrittää painaa hiiriä. Kaikki on pakko odottaa täällä. Ehkä se lataa sit peliä siinä. Pystyn hiireellä painamaan. Mikähän tuo Vasborni tossa on, se tarkoittaa suomeksi. En tiedä. Se jatkaa vaan siinä. En tiedä mitä tarkoittaa Vasborni. Kohta tiedä. Katsotaan mitä se tarkoittaa. En tiedä, se suomeen. Vash, varova. Ei se ollut se. Ei se ole semmo sanaa. Tää vash on vaan joku... Joku katso P olla. P on olla. Born. Vauva. Leikkaan, että olla vauva. Born, pannaan semmonen. En minä tiedä, tarkoittaa, kun mä vielä ainakaan kohta tiedä. Katsotaan, kun se voi heittää. Se oli siinä autossa vauva. Porna syntynyt. Joo, syntynyt. Olla syntynyt. Vau. Wow. Se nassu syntyi. Pitää varmaan odottaa tässä nyt tää. No niin, eikö pääse jo pelaamaan? Ei toimi. Kauan tässä kestää? Kauanko mun pitää odottaa tässä? Lataako se sieltä äsken? Kauanko mun pitää odottaa tässä? Joo, nassu on syntynyt nyt. No. Enteriä. Wow, siitä auttaa paineinen. Nyt lataa vuotta. Tuosta enteris pitää painaa. Päästiin tosta eteenpäin. Top loading year, vuosi 1995. No niin, paljon se oli silloin. Se oli siis silloin, kun mä olin... Ahaa, mä olin 3000. Nyt tulee jotain. Oo, päästiin siis taloon. Mitäs tää on? Meillä on vettä, meillä on ruokaa, meillä on hyvä, meillä on juotava. Mä en muista aloitin, kun mä viimeksi alustin. En mä kai aloittanut. Mennään ulos. Mä tietysti aloitin viimeksi alustin, mutta sittenhän saadaan kaikki päivitykset. Nyt mä en kyllä yhtään. No, aukases se ovi. Oo, se aukas ovi. Ulos. Jätetäänkö se mun ovi auki? Ei tänne pitää tulla. Pannaan nyt kiinni. Aa, kullanvärin auto. Tosta ovet auki. Kaikki jättää nää ovet auki tästä. Annetaan aukaisessa. Annetaan nää ovet ihan selkoselle sinne vaan ihan auki. Ei kannata. Mitäs täällä on? Onks toi tarviiks toi polttoainetta toi auto? Tämä auto. Mä en muista yhtään. Tuolla on kai kanisteri. No eikö tää moottori oli semmonen, että tää vaatii tota... Siirretään noit vähän pois tonne sivuun. Me tarvitaan saada toi tuolta alas. Me alhaa toi moottorin lohko. Auttaisiko se mitään? Me yhtään muista. Miltä tää meni alaspäin? Mä muista yhtään millä. Miten mä pääsen alas? Siellä. Siellä. Niin siellä. Siellä mä pääsin alas. Aa, no nyt pudota sit sinne. No tulee, että vedät sen tänne. Ooo, sieltä alta. Mä oletan, että tää pitää tästä ensimmäisessä hommaa tähän pöydälle, koska et sä millään voi. Mitä ne purkitkin pitää olla? Saaks näitä siirtää tonnemmas? Mennään tonne lamppu.
maaleja, en mä nyt... Ei mä nyt tiedä. Mä en maaleja oikeesti tarvi. Mitä tää... Miksi pukittaa? Nyt se pysää. Otetaan nää maalit tästä pois tästä pöydää, kun nää vie hirveesti tilaa tästä. Pannaan ne tonne riviin sinne. No ihan turhaa, tässä vie pöytä tilaa ihan hirveesti, tämmöset maalit tulee tee mitään. Kun on tää... Oi joo, sinne vaan. Hyllyyn saadaan tilaa tähän pöydälle. Ei tämmösiä maaleja mitään tee tässä, kun mä nyt käytän. Hyvä, sinne riviin vaan maalit. Tää onkin hyvä idea. Mä vähän ai, älä nyt nousta sitä. Käännetään sit toi. Ai, ku. No, kai se siellä pysyy. Jos ei pysy, niin putoo lattialle. No niin, ne näkyy kutia, jos sopivasti sanota. Ai niin, toi oli. Mä niinku auton oikeesti auton. Nyt meni aika hyvin. No, aika hyvin meni. No niin, no tonne. No ei se ihan mennyt koiralle. Hällä väliä. No niin keskeltä kiinni. Sinne päiten on edes. Tää on niin paljon vielä tilaa toi. Nää värit. Tässä on vaan tämmönen tyhjä hyllytila. Tyhjä hyllytila. Nyt meillä on makkaraa pöydällä. Nyt voi syödä. No joo, mennään saadaan joskus tää autoprojektikin alkuun, kun ensimmäinen peli meni harjoituksena kuin ihan peresettä. Nyt tää homma vaan, no ei se mitään kaatuko sinne. Noi. Tää pitäisi olla joku kasvatus, semmonen maatila. Se on se oma kasvimaasta, joka kasvattaa ruokaa, ettei taisi aina sinne tarmoon vaan mennä. Noi sikakinnat. Vau, wow, nyt me saatiin, tässä on kojen lauta. Ei me tota... Voisin oikeastaan laittaa sen kojen lauta tonne. Mitä nyt siinä tarvi? Tota mä tarvin enemmän. Tota on haata. Onks toi muuten tärpeellinen? Toi herve, mikä toi on? Se on kuin venttiilin kansi. No tiedä jotain kuin raktoris on. Raktoris on moottori. Pitäisikö mun niittää saada toi kansi tuosta, vai pitäisikö toi tuosta alta? En tiedä. Mikäs siinä on? Pitäisikö mun siirtää tää tonne? Noi, joku on siihen. Mitäs tää kääntyy sitten? Mene vähän kauemmas. Tämmönen. Ei tää on mitään. Tää varmaan laitetaan jotenkin päälle sitten. Tässä puuttuu jotain. Mikä ne tonne pannaan tommonen? Onko se siinä? Varmaan tää jotenkin. Meikkaa toi venttiilisysteemi. Mä en oikein ymmärrä. Toi kiertokanki. Joo, se varmaan tarvitaan tohon. Toi. Siellä päästä. Oi, se otti se. Nyt se me nostetaan ylös tohon, kun me joudutaan alemmas. No niin se nosti. Tarvitaanko me tää tohon? Noin, mennään se siihen. Mikä mä tää laittaisin sitten siksi aikaa? Ei se oikein tuolla pöydällä käy. Pysy, pannaan se vaikka tuohon nyt. Ole siinä. Olet vähän edes. Toi tosta tonnemmaksi. Tosta. Tämän mä haluan. Näin.
Tämän mä haluan. Pannaan se vaikka tolle puolelle. Mitäs tää näyttää sitten, jos kääntää tällä, kun tää on vähän ylemmäksi. Ahaa, tää on tämmönen. Meneekö ne venttiit tosta läpi, ei ne mekkää tänne. Tää on jotenkin kansi sitten siihen päälle. Tää tulee ton päälle, koska tässä on... Tää varmaan... Ole siinä! Oho, mitäs täällä on? Toi nosta. No, nouses nyt. No, käännetään tää ympäri. Jos mä menen tänne päin sen vai? Miten mä käännän tätä? Tästä asti. Mä siellä haluan kääntää sitä niinku sivuttaen. Tää menee nyt näin. Täytyy mennä sitten. Nyt mä tiedän. Mä menen tähän. Oho. Tähän suhtaan. Ja sitten mä kierrän täältä itteni tänne niinku. Näin päin. Se menee rakennuksen seinään. Näin päin. Ja sitten mä vaan kääntää sit näin. Nyt mä sen keksin. Näin. Oi oi. Mennään se nostaa ylemmäs. Tos kohdalla. Se on saanut vähän tännemmäs tulla. Tos kohdalla. Mitäs siitä näkyy? Ei mitenkään tää päin. Tänne. No ei sit. Onks tää se kanki, mikä ne... Ei ne voi olla tuolla. Ei venttii, kun toi on joku venttiilikansi, ei toi voi olla kiertokalkki. Tää on jossainkin semmonen kanki, johon toi laitetaan kiinni. Tää hylly ylhäällä mitään. Mikä se laitettais kiinni? Ai tuolla. Tuolla on tommonen tanko. Kumpikö näistä laitetaan ensiksi? Olisiko se toi takimmainen? Tämä. Pannaan tohon vähän ilmaa, niin... Tää nousee noin, niin... Tää varmaan tohon päälle. Mä en tiedä, että tuleeko toinen tanko tähän päälle vai... On hammasrattaat. Mikäs päin tää menee? Se on hammasrattaat noin päin ja... Jaa. En kyllä tiedä. Minä aloitan, että se menee näin päin, kun tuossa on tommonen jonkunlainen kiekko, että tohon voitais laittaa. Vau! Ensimmäinen osa kasas. No niin. Mehän saatiin jotain kasaa siihen. Ei me olla kotona. Te taatte varmaan ruuaa millään. Onks siinä mitään ruuveja? Musta on ruuvi. Mennäis me siivel halemmaksi, että ei mä näe mitään. Mitäs näe mitään? Hei, mä katson, lattian alla voi mennä. Mitä totta? Ei siinä ruuvia näytä olla. Onkohan tässä joku pohja? Joo. Tää käännetään ympäri nyt. Nostetaan vähän ylöspäin. Ahaa. Niin. En mä näe mitään täältä. Tulepa sieltä, tulepa kiete, no. No. No älä nyt ota se kiinni, tää on vaikeet. Mun täytyy nähdä tonne, en näe mitään, pitäis mun panna tonne alas tää.
maaha. Että mä näen täällä mitään jakkaraa. Millä mä saan noi? No, käännetään noi. Ei se meni piiap, ei tää onnistu nyt. No. Nyt pitäis pompaa tää lattialle tää, että mä pystyn tekemään tätä. No niin, mennään sinne. Okei. No, mennään sitten, kun se tyyppi hullu soittaa siellä joku hullun. Tää on hidas ukko, ei tää jaksa kävellä niin kovaa. No niinpä niin. Mitäs soitat tää? Älä soita mitään. Kuule, minä olisin soittanut siitä, että lasitko sä mulle noita puita? Puita? Kelle mulle? Vastasin polttopuuta koko raktorillinen, niin minä maksan kyllä hyvin, että siitä ei oo ongelmaa. Tuo sitten kun pystyt tuua, minä oon täällä kotosalla varmaan aina. Niin kahtellaan siinä sitten, joo. Siis että minne pitää? Terve! No minne sit pitää tuoda? Et sanonut sitten minne tuoraa. Ei sitä, no pannaan tonne. No en mä jaksa näitä soittajia. No, ota pois. Ei me. Otetaan pois, niin soita koko ajan. Soittakoon siinä sitten. Eipä en saatte kunnallasi pirinää. Mä teen nyt tätä. Mitä mä tonne laitan sitten? Mä en tiedä. En mä tiedä, missä järjestyksessä nää. Tuo on männät. Pannaanko nää männät nyt jo? En tiedä. En tiedä. Joku kansi. Nyt saat tänne. Onks nää jotain eroa nää männii? En tiedä. Tää mäntä olisin ensimmäisenä. Sinä olit ensimmäinen mäntä. Onks nää samanlaisia kaikki männät vastas? Eroones männis. Männis. Ne samanlaisia nämä mentät kaikki. Voin olla. No sitten. No joopa. No tulee näin päin. Näkee tän, jos tota siirretään vähän tuot venttiä kanttelemaan. Tuon päin. Olisiko se tänne? Sanoin, että tulee siihen. Ai nero. Nää pitää varmaan ruuvaa kiinni noi venttiilit. Millä sitä luukun saa auki? No mitä? No tosta. No. En tiedä millä sitä. No vaikee. Uka. No, älä nyt sinne se lattialle puolelta, meni vielä väärin päitenkin täältä. Voinja. Pitit sitten kääntää sen ympäri tonne. Ois siinä. Joo.
On niin vaikeeta laittaa ukko tonne. No niin, pannaan se tota. Mitä laini se oli toisella puolella? Okei. Okay. No niin. No niin, mennään sitten nää viemään autoa. Saadaan jotain autoa tehtyä. Tarviiko tää auto tai muuta? Mä voin laittaa tähän jo. Viukut pitää olla niin päin, että... kuinka päin nää laitetaan tohon? Viukku on varmaan ulospäin. Pitäis mennä omassa ratsunnassa kattoon, niin sitten se näkisi. Näin päin niin varmaan laitetaan. Oletan, onneksi olen oppinut menee alas. Näin päin laitetaan. Oletan, että vilkut on. Mennään katsoa tästä autosta. Näytääkö tästä jotain mallia? Ei tästä pysty mitään sanoa, nää on väärinpäin tässä. Okei. Mikähän toi Tristoli? Tuliko se nälkä vai? Unger. Mantikua, en tiedä. Mä tota. Meidän kannattaa varmaan mennä tota... juomaan jotain vettä kohta. En mä tiedä onko se. Mutta että jos se juomista on. Urin Unger. Niin Unger oli se kuselkäämi. Tonne. Mä aletan, että on noin päin. Että viukkut on ulkopuolella ja heijastimet on sisäpuolella ja toi parkkivalot ja valot on ulkopuolella. Mä olettaisin, että se on noin päin. Sitkeä se suhauksen satsuma. Mitäs tästä muuta on? Ai niin sinne vaan tarviiko sinne se tarvii sitä polttoaine säiliä. Ei se muuta. Ai jai nyt se. Tää on sitten ihme auto, tää hajottaa heti tän. Milläs tän saa takasi? Mä potkasin, niin tää heti, en tiedä mikä tässä pellis on, kun tää on niin heikko. Mitähän tonne laittaa? Se on ihan sama. Vähän kolhasi tonne päin kääntyni. Kääntyessä ja tuli tommonen monttu, ja mun auto on... Onpas heikko pelti, sitä mä ihmettelin tässä autossa. Miten tässä voi olla noin heikko pelti? Missä tää on polttoainesäiliö? Mikä toi on? Onks toi polttoainesäiliö olevina? Tämä. Onks tää polttoainesäiliö? Tässä on vielä olemaksi mennä. Mikä tää on? Tää on joku polttoainesäiliö löytää. Mennään tänne ulos. Mitä tää on? Mikä tää on? Onks tää tää säiliö? Onks se mitään korkkia eikä mitään? Mikä tää on tää? Kuvaaks tää polttoainesäiliötä? Mikä on missään niinku... No pudotetaan se alas tohon ja katsotaan. Miten se voi kolhiutua se auto, vaikka mä en ollut lähelläkään? Tuo on korkki. Nythän mä tiedän, se on todella korkki. Mites päin tää menee sitten? Ai se on noin päin. Ai se on noin päin. Tää on se korkki. Tossa on se korkki. On se puoletankki. Miks tää on näin lähellä? Tää onkaan näin päin.
Mä ottaisin näin päin. Korkkihan on tossa kohdalla. No, en tiedä. Miksiköhän se meni noin päin? No, mennään tää päin. Mitä täällä on näin ihme? Mitä tää tapahtuu? Mistä on tässä tämmönen? Tää kuva on ihan ihmeellinen. En tiedä, mitä rastia... Tässä on jotain varjoja tullut. En tiedä. Anna se sieltä. Se voi näin päätänkään olla. Niin se menee noin päin. Nyt se on rengas niinku tonne päin. Jos se olisi niinku noin päin. Hetkinen se sukse. Ja se on alapuolella olla. Mä en ymmärrä, miten se tonne päin menee. No ei se on tossa reunassa. Mä en toki ymmärrä tässä. Tää on joku oikommas työkalu. Mitä tos niinku oijotaa? Joku vasara. Kun ei tää oo mitään vasaraa millä hakkaista tuo ihmeen heikkoa peltiä. Pitkä mä menen kattoo sisään, onko se vettä. Mennään kattoo se vesi. Niin, mennään tänne. Ovi kiinni. Ovi kiinni. Tosta, mistä mä pääsen sinne? Ai niin juu. Ei ollut se ovi. Tämä ovi. Noi. Tämä ovi. Noi. No, laitan ne sen. Ihme valot. Nyt se vasta meni. Ei sit saanut. Nouse! Niin se säätönappu on tuolla. Ei tristi menee. Noni. Noni, ainakin saatiin sit pois. Ja tää nyt toimi ollenkaan. Tota. Noni, auta se nyt oli. Hukkuu. Sinä pannaan sinut vähän alemmas. Sinut siihen. Sinä tänne. Hehe, älä nyt pompi tolleen. Pomppimppia, pomppia. Siis pohdin se on tosko. Noni, ylös, ylös! Tää menee nyt kohdalle toi. No nyt! Nythän sinne tulee vettä. Taista nyt tarvii ottaa vettä. Nyt se on täynnä. No niin, sä saat. Hei, onhan se ovi auki. Mennään kiulu, mihin me laitetaan se? Mennään vaikka tuohon. No on tota, vähän ulospäin. Hitetään. No niin, oo siinä.
vaikea on. Siihen pudotat. Täällä on joku uuni, piti panna tuli. Mulle sanottiin, että tänne pitää panna lämmöt vaan. Vatikui vaikuttaa lentää. Miten sitä kääntyy? Ei nyt käy mihinkään. Vai näin. Täysille vaan. Täysille vaan, niin on kuuma sitten. On kuuma, että pala saa valta tänne. Ainakin lämpö päällä nyt. No niin, ovi kiinni, että saunan lämpö. No niin, eka kerta kun saatiin. Voi joo, kuka sun on ottanut vedet pois kiinni, ettei sähkölasku nousi. No ei me vielä syödä, sitten vasta kun on punaisia. Oi oi! Kehitystä, mitäs siellä tapahtuu ulkona? Siis alkaa vielä yö on. Jooha, mitäskö tota... Mä itse, että siellä ei ollut mitään. Makkaraa ei mene juoda. Ei nyt juora, mennään ulos. Voitais oikeastaan laittaa tänne valoja, onko tää mitään sähköä? Tänne sitä ei sähkö, tänne tonne. Ei päälle. Tää on meidän kahdenmaattava sänky, sen naistahan ei näkyy. Ei tää kai sähkö ei oo kuljetu. Pannaan valot tonne, ei oo pimees. Pimee talo on ikävä talo. Mises tänne valo on? Toi ei oo se valo varmaan. Onks tää tää valo? On. Vau! Itsehän täällä on näki. Onks tänne oma valot? Siinä on oma valo tänne. Kaikki valot vaan päälle. Oikein hyvä. Vaikka oltais ulkona, niin on hyvä olla talousvalot. Näkee, että on asuttu. Niin, nyt mennään. Tosin täällä on kyllä aika valosaa, niin... Aika turha noita pitää noita valoja näin paljon. Sanottaisikohan ne keittiövalot pois. Mennään keittiöstä valot pois. Ulkona kuitenkin vielä valossa. Pidetään tässä olohuoneessa valot, niin nähdään kulkee, että tässä tulee pimeä. Mä jäin mennä tonne puolelle. Noin, päästään tästä ovelasta. Ei ne makuuhuoneesta nyt. Pannaan ne pois. Missä se juna täällä? Oi oi. Onko siinä kartas? Ei oo soittanut kukaan kun johto. Tohon kun on tehty juna. Tuossa on tommonen... Tossa tommonen... Musta viiva tullut tohon. Onkohan se juna siin? Siin kulkee varmaan juna. Rata. Junarata. No mikä siin? Missä se ei tän oikein... Mun mielestä tommos mustaa viivaa ei ennen ollut. Peltojen yli kun se juna kulkee. Niin, no ei sillä ole mitään väliä. Missä siinä kulkee? Siinä on tommonen musta viiva. Jos siinä kulkee juna. No niin. Mennään sieltä tekee auto. Olis kello 7.30. Kohtahan tunti mennyt. Unkeri on nälkäs varmaan ja patikko on saunominen. Onko se nukkuminen? Virtiläs, en tiedä. No niin, täälläkin on muuten valot, en muista yhtään. Pannaan tännekin valot, että näkee, että onks ulkona kanssa vihavalot. Ai se tuli automaattisesti samalla. Hyvä, saatiin valot tänne. Meidän minä olette ihmettäni, kun on niin pimeä. Se on, onks siinä lamppu rikki yks? Mitään muita lamppuja kyllä näitä oleva. Vähän toki kulkee. Joo, en nyt jaksa vielä. Joo. Mä en niinku ihan oikeesti ymmärrä mitään, miten autoa rakennetaan, mutta sehän nyt ei varmaan oo tärkeä asia. Mä mitään ei tarvi ymmärtääkään sitä. No niin, jos mä nyt käännetään se näin ja tykätään se. Tämähän on aika korkeat antaa. Ei se antanut sit sinne laittaa.
Lähden lähemmäksi. Mitä se tapahtuu? Nosta taas. No voi vittu. Se lähti siitä irti siitä. Voi voi, se lähti irti. Nyt. Miksi se tosta irti lähti? Ei tarvi mennä maan alle. Takasin siihen. Täytyisikö tässä olla joku kansi, joku, joka pitäisi sen paikallaan? Joku sellainen kansi pitäisi olla. Mun mielestä ne pitää työntää sitä, niin kuin tämä voi olla, että kantta. No, on täällä vaikeet. Kokeillaan tosta. Se oli mikään tää, mikään. Lähetäis ympäri, kokeillaan uudelleen. Huhhuh, miten sen sitten saa asiat? Voisit siitä saanut, saako sen työnnettää tuosta läpi? Saako nää työnnettää tästä niinku vaan raakasti tonne läpi? Ei. Ei onnistu. No. Ilmeisesti mä oon tehnyt väärässä järjestyksessä jotain. Mennään vähän alemmaksi. No niin, nostaa. Taas otetaan irti toi. Ainakin yritetään ottaa irti sit. Tossa otetaan tonne. No. Sen. Ei saa enää irti, pitääkö mun yrittää tolla ton kanssa irrottaa se. Kaksi kertaa olen saanut irti sen tanko, mun pitää varmaan ottaa se ensiksi irti. On kyllä vaikeeta. Mitäs tässä irti siitä? Miksi mä saan nyt sit tankoa irti?
Antas nyt sen tankon irrottaa sieltä. Äsken sain sen kaksi kertaa irti ja sen saa millään irti tuot pohjasta. Älä lattialle puto, voi helvetti. Ungere. Mitä ton saa irti tosta? No niin. Nythän se lähti. Mun voi vaan pitäis laittaa oikeesti tähän. Nää ensiks tota. Noi. Mä tein väärässä järjestyksessä. Mun olisi pitänyt varmaan. Mennään alaspäin. Otetaan se. No niin, mennään takaisin. Mennään tohon vaikka päälle. On siinä. Aika putonnut. Voi helvetti tän kanssa. Miksi se sinne maahan putosi? Nyt nouset ylös sieltä. Etkä enää pudota sit sinne maahan. Pysyt siellä. On pimeä jo. Pimeä on. 8 minuuttia aikaa. Pimeä on. Mä ajattelin, jos näet sais tähän. Mä teet sinne alemmas. En mä halua sinne alle mennä. Jos mä täytyy... No. No niin, otas. No vaikee taas. Ei onnistu. Mä oletan, että nää kuuluu näin. Kuuluu se näin päin. Tää on niin vaikee, kun näistä on niinku... Tää on niin vaikeet. Jotain tässä on metä. Mä en ymmärrä mihin, miksi ne kuulukaan noin. Onks tää joku toinen tanko? On tommonen tanko, mut eihän se voi tohon. On tommonen toinen tanko. No. Mikäs tää tanko? No ei sitä nyt tarvi. Mikäs tää tanko? Onks mä nyt? Nyt mä olen. Ketä? Onko se tähän jotenkin liittyvä?
se kiiton tuolla puolella. Pakoja toi toinen venttiin on noin päin tuolla. Tuonne pannaan sytystulpat. Oh, mikä no tuonne laitetaan? En tiiä. Nyt ymmärrän, miten nää laitetaan tohon. Onko vaikea paikka, mitä? Mennään sinne tää puolet, jos mä... Mä olen laittanut väärin päin niitä. Mennään toi tohon, että tää aika lähelle tohon. No niin, tulla se siihen ja... Suostu menee sinne. Aha. Mennään tolle. No niin, sinä saisit tulla oikeastaan sinä. Tulepas pois sieltä. No ei, vaikka siihen ihan sama. Ja niin paljon tilaa. Ai ai, tähän alkaa nälkä tulemaan jo. Sitten on ongelma, kun ei oo... Op! Tehdään semmonen juttu, että me... laitetaan ne tähän riviin tälleen. Tehän näin, vaan kyllä vinos on kyllä. Vaikeet on. Keksin uuden keinon. Tällainen. Tehän näin. Sitten otetaan tuo seuraava. Täytyy nyt tää pusikkoa. Tää on väärinpäin tääkin. No niin, me ei vielä ole mitään sieltä se väärin. Tulekkaa. Tuohon. Monimutkaista ja oikeassa elämässä olisi paljon helpompi kääntää käsiä tämmöisiä kuin tässä. Tuohon. Ottaako tää mitään, jos mä otan... tän tähän ja... ajan sen tähän väliin päälle. Aika kaukana toisistaan. En tiedä. Mistä voisi... olisi järkevämpi, jos se menisi. Ai nois männänrenkaat on jo. Ei mä tiedä, onks niis männänrenkaita kallia. Onks näissä männissä? Mennäis vähän vähemmän kattoo. Missä näitte männänrenkaat on? Eiks näis männissä ookkaan renkaat? Hetkinen.
Menee tolleen, edes takaisin. Kiertopankki on tuolla. Jännä malli. Mä pääsen sinne sisään. Ei tästä tule mitään. En tiedä. Uttuuks mut jotain tuolta? Mulla on tommosia. Mulla on tommosia rattait. Riikohan toi jotain muuta. Siit naurattaa siellä, kun ei vastukkaan määrä mitään. Mikähän toi jo? Tuossa on jotain vehkeitä. Tää on kaikki samaa. Jaha, pitäis tää laittaa ensiks. Mikä se on? Mihin tämmönen tulee? Mikä ihme osalta? Mikä tää on? Tää tohon moottorin jotenkin eteen. Moottoriden päälle. Eli kiertokangat tähän voi tulla. Mihin tämmönen? Missä? Mikä tämä on? Ikinä, onks autoista tämmönen ratisko? Joku pakoputki sit lähtee ja... En tiedä mikä tää on. Koska on nähnytkö tämmöset osaa. Joo vieras. Jonna alkaa tehdä. Pudotetaan se sinne. En tiedä mikä oli. Ui, mulla on nälkä. Nyt mä kuolen nälkää, jos mä heti me syömään sit makkarapakettia. Ungeri! Ei ole vielä punaisilla. Mistä on pimeä? Pimeä. No, oli kiinni. Ei, nyt sanotaan. En tiiä. Näin makkarat on kerä. Ei ihan on vielä makkara. En näe mitään taas. Ja tossa on joku lamppu. Anna se lamppu. Mites tää tapahtuu? En tiedä miten tää tapahtuu, tää syöminen. Oo. Mä tiedän mitä. Ai, tuotpas tänne päin. Miten tää on syötä? Kädenkuva, pitäis vaikee saada kädenkuva siihen. Mitä tää syö tänne? Syönne. Ei sitä edes ota siitä etiin, sun pitää syödä se. En mä tiedä miten tää syödään. Helppi. Pelaa kontrollit. Jat, uranne pus. Mikä on syöminen? Hande. Tolmode. Velkaar. Haa, mä tiedän mitäs. Miten tää syö? Croak. Syödä. Drink. Speedy go. N. En mä tiedä. NH.
NKHIM. NKHIM. No, N... No mitä helvettiä? Ei ollu se. K... H... I... I... No. Nyt se oli nälkä. Mutta ei oo... Tää tuli loppu tähän peliin. Tää peli loppu varmaan tähän, kun mä en saa sieltä syötyä. Milläs mä syön tää? H... I... K... Mä vittu! No se just niin. Mä en tiedä mitä täältä pitää tehdä. Mitä mä teen? Mistä mä saan syödä tätä? F C Q E F C Q E F. Wow! Se söi se! F söi! Risti, mun jano tuli siitä hyvästi. Kiitos, sain ne syödä. Mistä mä saan vettä? Niin missä se oli se? Ai niin se oli tuo päin se juoma. Mä pitäisin nostaa. Nyt sä nousit sentä ylös. Kauhean jano tuli. No, en muista oliko se nukkumista vai dirtiness varmaan se. Pakko mennä. Niin, se on saunas, varmaan kuuma jo. Sinne me ei mennä. Niin, mennään alas. On kauhean jano. Noi. Mä pois atti, ettei se ole liian kova kusia. No niin, mitähän toi liitinen, se on varmaan se nukkuminen toi. Pannaan vielä ukko nukkumaan ja sänkyy ja sit savetaan peliä. Voi jo, tässä on tunti mennyt. Tunti. Mun piti pelaa 20 minuuttia tätä peliä. Makkarat loppu. Älä nyt ala uudelleen syömään. Minä nukkuu tonne. Tässä olisi... Mikäs sänky tää? Aika vessa. Ei me sinne mennä. No me täytyis kyl savee tää peli. Mikäs tää sänky on? Ai tää on tämmönen sänky. Saas tuolla kahden maattavasta nukkua kans tossa lampu. Tossa on yksi sänky. Mennään tuonne kahden maattavaa sänky. Tarvitaan leveä sänky. Ja siellä on pimeä. Miksi mä en pidetty? Miksi ei jättänyt valoa silloin? No niin. Mut sit ennen me pannaan savetaan tää. Käydään vessassa saveemmas tää peli, ettei tää. Meidän uus hieno sarjamme. Kaaru heti. Savetaan tää. Savinkin. Oikka. Ai se menikin pois. No, jätetään nukkuminen seuraavaa kertaa sitten, kun se kerran meni tänne. Joo, en mä jatketa enää. Tässä on mennyt tunti 9 minuuttia. Joo, tää oli Mysummer Car 5, uusi aloitus. Ja 992, ja minä olen se 61. Ja tää alkoi peli paremmin kuin edellinen kerta. Tästä on hyvä jatkaa seuraavalla kerralla. Massikka 61 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.